Joopa, morjesta taas. Tuossa taas rengashommia tänäänpäkin. Nyt on molemmat vaihdettuna. Molemmat kumekset vaihdettuna näihin vyörenkaisiin. Oli niistä painoista siellä vähän, mitä tuommoinen rengas painaa ja niin poispäin. Mäpä piruuttaan puntaroittiin ne sitten. Niin. Tuo 18-4. 3-4 ristikudosrengas. Pelkkä ulkorengas. 98 kiloa. Ja tää vyörengas. Pelkkä ulkorengas, 112 kiloa. Rengas vanne, ristikudosrenkaa, 195 kiloa. Eli tuossa on se 14 kiloa, nyt enemmän, 195, 205, pyöreästi 210 kiloa rengas vanne paketti per kappale. No, siellä on nyt 0,5 paineet, mun pitää tuossa varmaan huomenna koittaa tuo vesipurkki ottaa 6 kuutio vettä kyytiä siihen ja katsoa miltä se näyttää muutoin. Sitten kun tää tuo paukepäin vielä hiukan niinku niin sauhuu täältä niinku lykkäs. Niin ihmettelen mikä se on. Mä käytin ilmasuodattimia auki. Tuossa on toi tappoläppäkotelo, se on ihan puhdas, ettei se sieltä ainakaan poksuttele. Siellä täytyy olla tuolla joko turpon laippa tai jostain sieltä puhaltaa sitten nokisavu, kun lähtee ahdot nousemaan. Sitten huomasin, että nelosen suutin, kun siellä oli hiukan vettä tuolla, kun noita suutisolokit hiukan hikkoo, niin tämä nelonen pulputtaa, että toi nelosen pruutta on käytettävä auki. Siellä pohjatiiviste ihan selkeästi vuotaa. Se on käytettävä siitä auki ja putsattava ja uusi tiiviste ja toivoo, että pitää. Moottoriin tarvitsisi öljyt vaihtaa. Suoratin ei tietenkään ole. Öljy on tuossa. Mä en nyt muista mitä se oli, tilavuus 10. 11 litraa mitä se oli. No se on taas reilu 100 pieti, kun moottori nyt vaihtaa. Mutta kyllä kai se siitä että tuo paukepäivillä ilmentynyt toi savu tuolta, se niin kuin hiukan huolestutti silleen, että onko siellä jotain vakavampaa, mutta ilmeisesti ei. Et pitää nyt katsoa, kun sieltä tutkii vähän paremmin tuolta turpokotelolta, tuolta taakkutelineeltä, että näkyykö siellä savunjälkiä vai tuleeko se sitten täältä. Se on mahdollista, että tulee tämän nelosen suuttimestakin pohjatiivisteen vuorosta se käry. En nyt tuossa äsken sitä käytteli lämpimäksi, niin huomannut, että siellä nyt ainakaan niin paljon olisi tullut. Että kyllä se varmaan tuolta turpon pakolaippa tai joku hiukan valskaa. Taikka sitten turpon laippa. Mut joo. Sitten tarvitsisi ne sivupellit tehdä ja yhtä ja toista muuta. Vinssi nykäistä tosta irti. Irrotella se sitten, että saa pelattu sit painojen kanssa enemmän paremmin. Öljysuodatin pitää hakkea. Tuohan on ihan vastaava kuin 903 Valmetin MH365 patruuna. Tähän on vaihdettu paljon isompi muunnosjalan kanssa, mitä alkuperäinen suodatin. Juurikin sen suoratin kyvyn takia. Sitten semmos kaiken näköistä
11 nypläämistä olisi siinä vielä. Ihan riittävästi. Pyöreästi 3 päivällä, tiistai, keskiviikko, torstai. Perjantain ehkä vielä vähän voi jotain tehdä, mutta ei mielellään kauheasti. Mieluummin se olisi sitten jo torstai-ehtona koos. Perjantai jotain pikkuhipistely, mikä ei ole pakollista. Pakollista sitten enää niin kuin ennen humppilaa. Mutta kyllä se nyt ainakin toistaiseksi vaikuttaa siltä, että lauantaina olisi siellä humppila sitten lavetin edessä. Jos se nyt kiskoisi vähän paremmin kuin siellä Kuhmalahdella. Siellä oli tosiaan rengaspaineet se 09, mikä olisi ilmeisesti jäänyt joskus Samminmäki-kisojen jäljiltä, kun olen pistänyt isommat paineet. Jos vähän isompaa lavettiin kiskoa tai kärryy kiskoa, niin se aisapainon takia pistänyt rengaspaineet vähän kovaksi, ettei ne ole ihan lintallaan. Niin. Mutta eiköhän tämä tästä seuraillaan tilanteita, miten nuotosta kehittyy. Että. Mä siihen varmaan huomenna haen suodattimen tuosta, moottorin suodattimen, ja vaihtelen öljyt, ja sit pitää tuosta naapurista mepuushakke 2 millin peltiin. No siihen nyt joko 0,5 kilometriä matkaa tietä pitkin. Tai on siihen vähenemään, ehkä 700 metriä. Hakkea sieltä peltiä ja rakennella noita sivupellit ja jostain kehitellä tuonne tappovaijeri lavetin käyttöön ja kierroslukumittari. Se nyt ei oikein tullut pelittävänä. Jollain kierrosalueella se pitää tutkia vai pitääkö se vaihtaa. Niitä nyt on noita digimittareita kyllä hyllyset. Tarvitsee tutkia asiaa. Mut joo, eipä siinä. Mä luulen, että mä otan nyt ehtooks, kun kello on jo yli 8:30 illalla, niin. Jatkaa sit taas huomenna. Huomenna tämän parissa. Että ei kai siinä ollaas kuulolla ja ihmetellään, katsellaan. Se on moro.